Joo. Nyt testissäni Original Lapland Lager. Ja torni on Panimolta 5,2 volttinen laageri. Ja tästä voitaisiin samasta nippelikin, että on sanonut, että katsottava. Palautimme tuotantoon alkuperäisen reseptin mukaisen pehmeän maltaisen Lapin laagerin. Palo juurille kannatti. Original Lapland Lager voitti jälleen Monde Selection kultamitalle, aivan kuten markkinoille tullessa vuonna 1964. Valitse alkuperäinen rakkaudesta tunturipuroa. Ja 2018 niin tämä on voittanut niin kuin Suomessa niin tuossa parhaan oluen vaale- ja laakerin palakinno. Ja tänä vuonna on vissiin kanssa tämä Tornio Panimon, niin joku Pilsner ollut kanssa niin kärkijoukossa tuossa näistä olusista, mutta katsotaanpa nyt. Tässä on niinku palakittu olut Suomesta, niin miltä se maistuu tälle pottukoira? Nyt ei ole niitä mitään maksettu homma, että näistähän ei ollut testistä ikinä tiedä, kun ne voi, että onko sillä maksettuja ja lahjottuja tuomareita, mutta tässä pöydässä ei ole. Minä kyllä sanon suoraan, mikä makusta tämä on. Tulella kirkas se on, kirkkavärinen laakeri on kyseessä. Ja nytpä ruvetaan kahtomaan, että mitenkö se pärjää nyt tässä tilanteessa. Todella pehmeän makuinen tämä on ainakin. Yllättävänkin semmonen niinku laimme. Sanottaisiko nää laimmeen makuinen? Yllättävän laimmeen makuinen olut. Kyllä minä niin kuin vähän pikkusen enemmän kyllä ootin tältä, että no se ei tieten niin onko tämä nyt on näitä palakintoja voittanut, mutta vähän niin kuin odotti, että tämä olisi niin kuin joku kunnonkin aha-elämys, mutta ei tämä niin kuin nyt kun on näitä testaillut kaiken näköisiä, niin ei kyllä minun listassa tämä ei kovin korkealle nouse tämä. Sanon, että tämä on ihan perus näihin suomalaisten laagereihin. Perussuomalaisten laagereihin kasti. Mitä yleisin pitää, ei tässä nyt mitään niin ihmeellistä ole tässä laagerissa. Minä annan tälle arvosanas niin 2/5. Ei vaan pysty enempää. Ei niinku sävätä. Aika laimme. Mitään sanomata on kyllä loppusattua makuu tässä. Että ei Original Lapland Lager ei kyllä tässä päivässä nyt pärjää. Mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmaa.